Se on moikka vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan meikäläistä. Minä on Tatsu, tällainen vaatimaton 33-vuotias ikinuori. Tykkään pelailla videopelejä sen verran mitä aika antaa periksi. Ja nyt tällä kertaa meillä onkin vuorossa pelataan peliä Escape from Tarkovia ja katsotaan mitä tästä tulee. Mun taidolla ei tule yhtään mitään, mutta kokeillaan nyt silti. Kokeillaan nyt silti kuitenkin. Tästä voi tulla ihan hyvääkin. Todennäköisemmin ei tule, mutta ei sitä koskaan voi tietää, jos ei yritä. Noin, ja mitäs mä täältä? Ken 3. Ultimate. Toi heitetään tonne ja heitetään. Oliks toikin? Joo. Väärä kaliberi. Otetaan nää mukaan ja voidaankin tehdä tälleen, että unload ammo. No nyt on ihmeellisiä paukkusia saatu tänne mukaan. Ei haittaa minua, mutta joo, tosissaan ton mä löysin silloin viime reissulla, kun mä kävin tekemässä. Joo, se on tosissaan, kun ei tässä nykyaikaan enää riitä aika pelaamaan niin paljon, niin on tehtävä sen mitä pystyy. Et sen takia me kuten varmaan huomasittekin, kun täällä alanurkassa lukee PvE, mikä on nyt uusi modimahdollisuus tai mahdollisuus pelata tätä peliä justiinsa PvE, eli Player versus Environment, eli ei ole ihmispelaajia vastassa on justiinsa sen takia, kun aikaa ei ihan niin paljon ole kuitenkaan käytettävissä, niin kun mulla saattaa olla tilanteita, että mä kerkään yhden pari kierrosta pelaamaan ja sit saattaa olla sellainen viikko välissä, kun mä kerkään pelata, niin se on vaan tuolla PvP-pelimoodissa vaan turhauttavaa, että kun me on vielä etsiä salevoit, niin kaikki muuttaa sitten level plus 50 ja kunnon kierit itse on just jotkut kämäiset liivit päällä ja kämäinen pyssy, eikä mulla mitään mahdollisuutta niitä vastaan tuli taistelussa. Niin ai miksi minä en ottanut granaatteja mukaan? Eikö mulla mukaan ollut? Onhan mulla siellä 2 granaattia. Sinä yritit hämmentää minua. Kyllä mulla on granaatit mukana. Pakko olla. Mut mihinkäs me mentäis? Mennään tonne Customs. Itse asiassa mennään tonne Customsiin vaikkapa. Otetaan tuolta minulle pyssy tuolta ja laitetaan noin tonne ja otetaan noin vaikka mukaan. Hetken, oliko nää oikein? Joo. Leikitään Simo Häyhä ja mennään ilman kiikaritähdet ja mennään tähän karttaan. Vakuutetaan oikein. Annetaan rahaa, että saan tavarat takaisin, jos sattuu kehnosti käymään ja kuolo korjaamaan. Miksi meillä laittaa kiikaritähtäitä? Tähtäin kuvan saaminen on paljon nopeampaa ilman kiikaritähtäintä. Ja periaatteessa rautatähtäimet on paljon luotettavimpia noissa pulttilukkokivääreissä kuin mikä optinen hologrammitähtäin. Mikä punapiste tai sellainen. Se on paljon helpompi niillä. Tai se rynnäkkökivääri, se ei ole se yksittäinen tarkka osuma ei ole tärkeä, kun siellä saat sillä helpommin vaan vedettyä se kroppaa, ammuttu useamman laukauksen. Kun taas pulttilukkokiväärissä siellä ammut kerran, joudut alkaa latausliikettä tekemään aina laukauksien välissä, niin se on vaan paljon nopeampi saada se koko tähtäinkuvio. Jyvä ja hahlo yhteen ja laukaus joudut lataamaan. Kun sitten taas rynnäkkökivääriä se otat punapistetähtäimen hologrammikuvion kohdille, pystyt alkaa ampumaan. Niin saat paljon helpommin vaan
tolla on silleen, että otetaan tuossa nyt esimerkki, että minä näen tuolla kaverin ja ammun. Menee hetkeä niin kun pystyy ampumaan uudestaan. Sitten taas tällä, otan kuvion, se tietenkin on nopeampi ja saa ton kuvion, mutta sitten niinku tähtäinkuvio pysyy tähtäin suht samassa paikassa toisin kuin tällä. Tietenkin näillä pulttilukkokivääreillä on mahdollista, eli tuolla on, otetaan tohon noin, eli painetaan ampumisnappulaa pohjassa, niin voidaan hetki varttua ennen kuin vedetään lukko taakse, että näkee, että osutaanko me mihinkään lähellekään sinne, mihin me ollaan ampumassa. Tietenkin nyt tähän miehen ton kiikaritähtäimellä mä olisin ton tappanut jo. Mutta tälleen, koska en näe tarkkaa kohtaa mihinkä osuu, niin en pysty osaa korjata oikein tuota tähtäinkuvioa. Tuossa aidan takaa joku. Ui. Aiheutetaan paniikkia minulle. Me voidaan kuiviikin ihan justiinsa. Mihin se meni? Älä tuu sieltä ainakaan yhtään tänne päin. Saanko ne edes isoa vuotoa korjattua? En. Saanko ne tolla? Mä voidaan aika nopeasti kuivia. Sillä mä saan iso kivun korjattua. Oliko se edelleen siinä? Ei. Se on mennyt johonkin karkuun. On 10 patruunaa täällä jäljellä. Joo, mä tiedän. Mä en oo hyvä pelaaja. Sitä ei tarvitse joka kerta muistuttaa, kun tulee näitä tilanteita vastaan. Se on aika vaikea olla hyvä pelaaja, kun ei oo aikaa sit peliä harjoitella niin paljon. Apua. Aina yhtä pelottava tilanne. Otat jyvän kohdalle ja painat liipasit ja sitten kuuluu vaan klik. Panikki iskee aina. Parikin aseessa, missä toi tulinopeus ei muutenkaan ole mikään hirveän hyvä. Niin se on aina vähän sellainen, se on suoraan pelottava tilanne. Mutta joo, kyllä mä siihen näköjään olin osunut, että en mennyt niin huono ole. Huono kuitenkaan. Mä olin siihen tuolla pulttilukolla osunut ja se oli tonne mennyt piiloon, sillä ei ilmeisesti ollut mitään hiilitavaraa, toisin kuin mulla. Tää on vähän niinku Counter-Strikeissa. Don't be a loser by diffuser. Jossain nyt jos otetaan oikein. Nyt minun häiritsee nää äänet, ei joku siellä kävele. Nyt tässä vasemman lähellä. Niin. Älyttömän pelottavaa tollaista. Lähellä hiipijät. Kun ei tässä enää kuulla. Aikaisemmin tässä pelissä kyllä tosissaan. Tommia voisin ottaa. Ihan sen takia, että mulla on yksi tehtävä, mutta pitäisi tuolla tappaa 10. Mihin sä nyt? Lähden nyt siinä niitä sinne. 10 kohdetta amput tolla pistoolilla. Ai, siinä on joku kesken erää tapahtuva spawni tapahtunut juuri. Haulikko, en mä en ole mitään. Laitetaan vähän laastaria ja tää itse asiassa on afakki, eli
Tää on Tactical Individual First Aid Kitti. Adaptive First Aid Kitti on tarkempi nimitys. Ja sitten tässä pelissä on vastaavan kaltainen saa harmaa pelekki, mikä on IFAK, eli en mä osaa lausua. Kuitenkin on erilaisia. Sitten mulla on täällä tällä iso grizzly pack, eli mikä on tarkoitus siinä kohtaa, että jos on oikeasti hätä ja tarvii paljon hiiliä kerralla tukkasta, niin sieltä saa aina vähän se apua sitten siitä. Ai mikä pyssy tää toinen on? Tää on Mosin Nagantti. Tää on tää vanha kunnon vanha neuvostoliittolainen palveluskivääri. Tappavan tehokas ja tarkka. Sulta mä otan pyssyllä. Toi näyttää kivalta. Sokeri on kallista tässä videopelissä. Mä kuulin taas jotain askelia. Joo, se on tossa aidan takana. Se on tossa kohti suunnin piirtein tulee. Onko se menee kauemmas? What? Miksi? Tässä tuntuu, että nämä tekoälykin on paljon tyhmempää, mitä näiden kuuluisi olla. Miksi tää silpi tuossa, miksi se jäi tähän hiihtämään? Eikä se juoksee tuo tohon ja sit se jää tohon. En tajua. Mitäs odotat peliltä, mistä oot 150 aikanaan maksanut? Niin. 8 vuotta myöhemmin vielä beta-vaiheessa. Ja tossa 2017 minä oon aloittanut tämän pelaamisen. Kostin silloin Standard Editionin silloin 50 se olisi ollut vai 35 €, en muista. Mutta nyt mä tajusin, että en mä haluan kaikki lisäosat ja tollaset sitten. Kuka? Siellä on joku kaveri, mutta ei ollut enää. Niin, tosissaan 2017 mä oon ostanut itse tän alun perin. Niin kun aloitin Standard Editionilla sitten, ja vissiin 2 päivää pelasin ja ostin sen seuraavaksi kalliimman version. Pelasin vissiin 2 päivää ja siis mä totesin, että en mä jaksa pelillä, että mä ostan suoraan sen kalliimman version. Ja tosissaan 150 oli hinta silloin ja luvattiin, että saa kaikki mahdolliset lisäoset, kaikki sellaiset ilmaiseksi sitten kun aika koittaa. Ja kovastihan ne nyt yritti, että kun tää PvE-pelimoodi tuli, että pitäisi ostaa taas uusi vielä kalliimpi versio. Mut sitten niinku Battlestate Games sai vissiin kerättyä järkeä sen verran, että ne pitäytyi lupauksessa, että kaikki ladattavat lisäjutut tulee ilmaiseksi, jos on ostanut sen Edge of Darkness version silloin aikanaan. Mitä? Onko sullakin huonot sukat? Niin on mullakin. Tuossa näyttää sää sun huono. You mean business. But I mean more business. Mitä sulla on taskut täynnä? Ne on tehnyt näköjään muutoksen sillä, että jos on tutkimattomat taskut, sinne ei voi enää laittaa mitään. Mikä on sinänsä tyhmä, koska kyllähän sä nyt tiedät siinä kohtaa, vaikka et sä oot tutkinut, että mitä kaikkea siellä on. Alat tunkea tavaraa, että jos on täys, niin sinne ei mahu mitään. Kyllä mä sen ymmärrän, mutta en enää tossa kohtaa, että jos et ole tutkinut, jos on oikeastaan tyhjä, niin miten ne tavarat ei muka mahu sinne.
Oi. Ai, ai, ai. Älä... Laita laastari käteen. Tää tulee pipeä. Edelleen, en ole hyvä pelaaja. En ole missään vaiheessa kehunut, että olisin hyvä. Enemmänkin päinvastoin, minun itteni aina on kyllä pitänyt huonona pelaajana, olko kyse mistä tahansa pelistä. Se on helppo esittää olevansa hyvä, tietää pelin mekaniikat ja tollaset, niin se on helppo esittää hyvää. Mutta sitten se aktuaalinen tekeminen harvoin on sitten ihan sitä, mitä sen pitäisi olla. Kuten tässäkin näyttää. Kyllä mä niinku silleen ymmärrän pelin mekaniikat ja tolleet, mitä mun olisi tarkoitus tehdä missä tilanteessa, mutta sitten se toteutus on yleensä sit penkin alle. Joskus on mukiin menevä, mutta pääasiassa penkin alla pysytellään. Siellä ei ole enää. Mä en tiedä, saaks mä tän yhden tyypin täältä jo. Tappaasiks mä sen jo? Voi olla, että mä sen tappasin jo, mutta voi olla, että en tappanut sitä. Ja se voi olla, että se tappaa minut kohta. Joo, tosissaan kartan nimi on Customsi. Ja tää itse asiassa kutsutaan bussiasemaksi. Ei saa säikytellä tolleen. Vanhan miehen sydän ei kestä enää tommosia. Niin, tää tosissaan bussiasemaksi puhutaan kavereiden kanssa, kun ollaan pelaamassa. Niin. Ja syy siihen on, että täällä on busseja. Vaikka bussiparikko on varmaan oikeampi nimitys, mutta asemaksi on jäänyt. Siellä voidaan huonosti. Olihan se pakko kituvaa elää lopettaa. Mikä se ääni oli? Joo, en tiedä. Siis pelottavia ääniä koko peli täynnä. Paljon mulla helpottaa. Ihan ok kunnossa. Voidaan vähän hotrottia tähän näin väliin ja sitten voidaan tarkistaa alle puolet panoksia jäljellä lippaassa. Voidaan vaihtaa lipas. Mitäs BP-panoksia? Nää on ihan hyviä paukkuja. Eli tää on tosissaan raksa. Tai luurankohalli. Yleensä raksa. Ja sitten tuolla on konekivääritalo on tuolla. Siellä on yleensä bossi tai kuunsit paikalla. On niinku periaatteessa bossi on siellä on sellainen kaveri kuin Reshala. Ja silloin muutama vartija mukana inhottavaa porukkaa ne. Tai sit siellä saattaa olla kuunsit, mitkä on niinku entisiä PMCitä, mitkä on alkanut vähän niinku omaa lukua tekemään actionia täällä ja ne on vielä inhottavampaa porukkaa. Ja siitä on yleensä on meemejä tehty tähän karttaan nimenomaan, että kun sä menet tästä, kun ne kunssit on itse asiassa ehdottomasti yleensä, ne spawnaa aina tonne taloon. Niin siellä menet, oot jossain tuolla ampuus äänenvaiminen tulla aseella, niin meemi on näkyy, että sieltä kunssit lähtee juoksemaan tuolta kauheat kiireettä tänne, vaikka niitä pitäisi kuullakaan, että sieltä on edes syntynytkään. Silti ne tulee mettästää sinua. Siellähän on joku. Se kuoli sinne.
toisaalta toivoisin, että se olisi ollut pelaaja, tai niinku PMC. Sekin on vähän sellainen, että jäänyt, kun PMC on aina ollut pelaajia. Mitä? No hei! Onkohan mulla edes hiilitarvikkeita, että saa paikattua minun iso kipu. Hei, käytä nyt se! Joskus ärsyttää näiden pelien, näiden nappuloiden reagointi, että miten ne missä vaiheessa painallukseen reagoi. Joskus ne käy viiveellä ja joskus ne ei käy ollenkaan. Ja mun tuurella se on yllättävän usein se, että se niinku ei käy ollenkaan. Noin. Nyt voi käyttää täällä ja sitten lastaripaketti loppuu. No se melkeinpä riittikö siihen. Noin, mitäs mulla on? About approx 15, eli se olisi niinku esittäisi noin niinku puolia. Ehkä voi ottaa noin pois tuolta. Aina minut keskeytetään. Aina kun minut tekee jotain. Aina sieltä tulee sitten joku, että minä tulen täältä. Ja yleensä noin kun tulee, niin se on sitten silleen, että mä tuun aivan puskista ja haulikolla sinulta aivot pellolle. Ja puhtaasti oikeasti sellaisen logiikan noin yleensä tulee tuolta. Paljon sinussa on paukkuja? Kaikki. Ne kaikki oli siellä. Ja täällä on 25. Joo, tosissaan hyvä huomio. Joo. Kannattaa yleensä ottaa niinku periaatteessa joku morfiini tai ibuprofeeni mukaan justiinsa sen takia, että jos osutaan, että menee justiinsa joku niinku osa mustaksi, niin sehän on silloin periaatteessa siitä tulevat hyödyt on poissa. Eli tai niin meinasin sitä, että jos se menee mustaksi, kuten mulla nyt meni toi käsi parikin otteeseen, kun se menee mustaksi, niin se aiheuttaa käsien vapinaa ja sellaisia muita oireita, mikä vaikeuttaa tuota pelaamista ja tähtäämistä. Mutta sitten kun se on mustana, jos sä käytät niinku morfiinia tai puranaa, niin se sitten taas niinku poistaa se tärinän käsistä. En mä uskalla mennä. Täällä on sorittu. Oho, väärä nappula. Se on justiinsa altti T kattoo paljon lippaisen panoksen. Se on sitten aina vahingossa painatut välilyönteet tossa sama. Ei oo ketään. Eikä ketään. Tähän mä en usko. Tähän mä en usko, että nää kaverit ois täällä kuollut. Kukas sinut on tappanut? Mehabra. Mehabra. Miksi mä en muista? Muistan sen verran, että kuulostaa tutulta, mutta enempää mä en muista. Sieltä kuuluu vihollisten puhetta. Ja mä tiedän, että mä oon pulassa. Joten mun pitää tehdä tälleen näin.
Pelottavaa. Siellä voi oikeastaan olla yläkerros joku. Täällä voi olla ihan missä tahansa olla joku. Pelottavaa. Mua pelottaa. Mua hirvittää. No, tätä minä tarkoitin. Minä olen pulassa. Isossa pulassa. Se on aina paha, jos on 2 isoa vuotoa. Kun toi healtti tippuu niin nopeasti. Ja nyt mun pitäisi tehdä tosta 2 leikkausta. Minä on nyt täysin haavoittuvainen pulassa, ihan suoraan sanottuna. Mun pitäisi tässä nyt yrittää melkeinpä ottaa hatkat ja lähteä karkuun. Koska toi vasen käsi, kun se on 12 HP:tä, niin se, vaikka minä hiilaisin sen täyteen, niin minä saatan silti kuolla yhteen osumaan siihen. Pelin joku logiikka en ensin ymmärrä sen enempää. Niin kuin siinä mielessä. Siinä mielessä minä ymmärrän, että ammutaan monta kertaa, niin tietenkin verenvuoto on kovempaa, mutta se, että jos ei edes vuoda verta, siihen ammutaan, niin silti minä kuolen. Vai perustuuko se enemmänkin itse asiassa, kun tuossa pelissä on niinku chanssi kuolla, kun menettää raajan? Perustuukohan se siihen? En osaa siihen sen tarkemmin vastata. Pitää sitten muutama laastari vetää kasaan ja... Hei! Nyt mä oon niin kasas kuin mä pystyn olla. Eniten minun hirvittää tää, kun mä kuulin sen englantilaista puhettani. Et se joko voi olla PMC tai sit se voi olla niitä kuunseja, mistä mä siinä aikaisemmin sanoin. Ja ne nyt voi periaatteessa tässä vaiheessa reidiä olla jo täällä. Täysin mahdollista. Mikäs kaveri sä oot? Sano! Mä sen tappasin. Millä mä sen tappasin? Mie sen aakolla ammun. No ihan hitsiläinen. Olis pitänyt ampua tuolla, niin... Mutta tää oli se tyyppi, joka oli tappanut tän. Joo. Sitten mitäs mä sitten... Sieltä oli tosissaan jo autoeksitti otettu. Missä kunnossa sun pyssy on? Hän on aika hyvässä kunnossa. Se on aika hyvässä kunnossa, täytyy myöntää.
Apua. Apua. Muut painu siinä rajalla, että selviänkö vai painanko liikaa. Mutta niitä minun ihmetyttää, että missä vaiheessa mä mukaan tän ammun. Vai oliko se... Ai kun se oli siinä, me olin vielä tässä jossain. Ehkä tää vielä pitäisi jossain olla. Joku olla jossain. Ei mulla kyllä ole aikaa jää sitä miettimään. Käydään katsoa, onko toi... Joo, toi oli muuten oikeasti tosiasia. Voihan se olla periaatteessa. Kuitenkin tuolla tekoälyllä on jotain niinku, kykyjä niinku, lähteä flänkkäämään. Ja silleen, että eihän ne jää paikoille välttämättä istumaan tai sitten tuu suoraan sinua kohti, vaan nämä voi lähteä kiertämään. Jännä artefakti. Minä katson ekaksi, sen takia mä tulin tähän katsoa uudestaan, että tarttuuko mun silmään niinku jonkun tähtäin laaseri. Ei, se oli näköjään tosta puskasta tuleva artefakti. Ai mitä mun speksejä mun koneessa on? Joo, siis mulla on tosissaan AMD Ryzen 7 3700X. Ei oo mitään sen kummallisempia ylikellutuksia kuin se PBO käytössä, se AMDn oma juttu, mistä on otettu rajoittimet vaan pois. Ja näytöohjelma mulla on Nvidia GTX 1080 Ti. Ja sekin on MSin malli, itse asiassa pesijäytetty. Rossushan mulla on kans pesijäytys. Sitten mulla on 32 GB keskusmuistia. Ne nyt ei oo mitenkään erikoisia ole. Ja perustallennustilahan mulla on vissiin joku 16 teraa varmaan tai jotain sen suuntaista. Et tallennustila ei lopu kesken, kaikki muu tuntuu loppua. Ai mikä hiiri mulla on? Mulla on tällä Penkun EC2A-hiiri. Toi mulla on ollut jo tässä kuinka monta vuotta. Ja näppäimistö mulla on tällään Corsairi joku K-mallihan tää oli. Tää niinku LED-valaisu hieno näppäimistö olevinaan. Ja kuulokkeen mulla on Corsairi. Eihän nää Corsairi. Onks nää? HyperX Cloud 2 itse asiassa. Kyllä. Aivan oikein. Ja näyttönä mulla on kans joku penkun näyttö, että tää oli 240 Hz 27 tuumainen näyttö. Ei mitään niinku sellaista Nasan kaltaista. Ja tosissaan täältä päästään pois. Eli näissä on näissä niinku extract zoneissa, mitä täällä näkyy nyt täällä oikeassa ylänurkassa, niin sillä, että missä on kysymysmerkki, niin se on joko se saattaa olla käytössä tai ei ole käytössä. Et se on aina kysymysmerkki. Ja sitten yleensä Torms V-exit, eli se on siis niinku periaatteessa siellä talon nurkalla, missä mä katsoin, että oli se aita, missä on portti, niin siinä on autovarattuus. Maksaa joku vähän vajaa 5000 ruplaa, niin pääsee siitä veke. Tässä sitten taas on toi nuotiopala, jos tästä pääsee pois. Ja sitten, jos toi Ruofroad-blogilla olisi kysymysmerkit, niin se on itse asiassa tästä, kun menee tänne ylös ja tonne toiseen päätyyn, niin se on... Mitä? Aita, mistä niinku pääsis pois ja siellä näkyy valo. Valo olisi siis sellainen valoheitin näkyvissä siellä. Sitten jossain paikassa on käytössä niinku taas flare, mikä on palaamassa siellä. Et kun ne on yleensä niinku selkeästi merkattu, että jossa exit on käytössä. Ja sitten noin, missä ei ole kysymysmerkkejä, niin ne on sitten taas kaikki niinku aina käytössä olevia exittejä. Ja tosissaan tässä vaikuttaa se, että mistä päin karttaa se spawnaat.
spawnaat, että mitä exittiä sulla on käytössä. Eli mulla tässä nyt, kun minä spawnasin tuolta teollisuusalueelta tuolta, niin se on yleensä tää exitti käytössä, tai sitten toi roadblock. Roadblocki, sehän on itse asiassa tuolta tonne päin vielä pidemmälle. Ja se olisi melkeinpä mun lähin exitti ollut. Kun Trailer Park on taas tuolla kulmassa, tuolla vähän matkan päässä, itse asiassa aika kaukana yhtä pitkälle, ja Crossroadsin, nyt en itse asiassa osaa sanoa, olisikohan Crossroadsin lähimpään. Kun toi Roadblock on itse asiassa tossa kohtaa tuolla takanurkassa, siis toisella puolella karttaa kirjaimellisesti. Crossroads taisi olla tossa, ja sitten Trailer Park oli suunnilleen tuolla nurkassa tuolla takana. Mutta mä onneksi pääsen tästä pois, niin päästään tästä ihmettelemästä ja katsotaan mitä kivaa täältä löytyy. No ja me selvittiin siitä ja ai kun tulee selkäkin kipeäksi tässä istumisessa. Yksi rajoittava tekijä. Terveyskin rajoittaa harrastuksia. Oi voi. No, 8300 XP:tä saatiin täällä ja me tapoin sieltä jonkun toisenkin. Mä luulin, että ne oli... Mä luulin, että ne oli ihan näitä skävejä. Mutta ei ollutkaan, kun ne oli PMCtä. Mutta ei siinä mitään. Palataan taas seuraavalla kerralla ja muistakaa, tilatkaa kanava, tykätkää ja kommentoikaa tästä videosta. Niin me tiedän, että näitä halutaan katsoa ja me on siitä enemmän motivaatio tehdä niitä. Mutta ei siinä mitään, kiitoksia seurastanne ja oikein mukavaa päivän jatkoa. Se on moi!